Häkkisellä. Ja viimeinen kolmannes onnistui häneltä paremmin kuin Häkkisellä. Ja loppujen lopuksi aamulla eroksi jäi ainoastaan. Ja sinne menee Schumacherin auto. Katsokaa nyt näiden paineiden kestävyyttä. Schumacherilla on todella hirvittävän kovat paineet. Edellinen maailmanmestaruus Ferrarille on tullut muistaakseni 16 vuotta sitten. Ja kotiyleisön edessä kaikki pitäisi ottaa irti ja näin herkästi se sitten lähtee. Schumacher on ajanut tämän viikonlopun aikana jo useaan otteeseen nurmikon kautta, eli paineet purkautuvat äärirajoihin. Ja juuri tuo ensimmäinen kolmannes näyttää olevan hänelle päänsärkyä. Hänellä on suuria vaikeuksia ollut pitää autoa siellä radalla. Hän kirjasi kyllä hyvän ajan 28.8 ja se antoi aiheen uskoa, että hän oli kerinyt ylittämään tuon ajanmittauspaikan, mutta sitten tuli tuohon seuraavaan mutkaan liian kovalla vauhdilla ja tuossa on lopputulos. Villeneuville siis tällä hetkellä paras aika 1.20.6. Oli aikamoista mannaa tietysti Häkkisen kannattajille nähdä tuo tilanne, vaikka vahingonilosta ei voida puhua. Vahingonilosta on kyllä pakko palata vielä tähän Monzan tapahtumiin. Ferrari varikolla ohjaaja leikkasi aina riemuitseviin Ferrari mekaanikkoihin siinä vaiheessa, kun McLarenilla oli vaikeuksia. Tämähän on toisaalta niin ymmärrettävää, mutta katsokaa Mikan ilmettä. Hän ei tuosta millään tavalla riemuitse, päinvastoin. Jään kylmästi seuraa tilannetta. Täytyy muistaa, että aivan yhtä hyvin hänellekin voi käydä, kun äärirajoilla mennään.